4-vuotias lapsi neuvolassa. 4-vuotiaalla lapsella on neuvolassa terveydenhoitajan ja lääkärin terveystarkastus. Koko perhe on tervetullut neuvolaan. Jos yhteistä kieltä ei ole, vastaanotolla on myös tulkki. Tarkastuksen tavoitteena on tukea koko perheen terveyttä, hyvinvointia ja vanhemmuutta. Neuvolassa arvioidaan lapsen kehitystä ja keskustellaan perheen kuulumisista. Keskustelun tukena käytetään erilaisia lomakkeita. Neuvolassa otetaan huomioon varhaiskasvatuksen arvio lapsen kehityksestä. Lapsen taitoja arvioidaan erilaisten tehtävien avulla. Lapsi tekee tehtäviä terveydenhoitajan kanssa tai vanhemmat voivat olla lapsen mukana. Neuvolassa keskustellaan yhdessä lapsen ja vanhempien kanssa. Sorminäppäryys ja kädentaidot kehittyvät. Kotona voi harjoitella kädentaitoja ja hahmottamista esimerkiksi askartelemalla, muovailuvahalla tai palapelien avulla. Puheen ja ymmärtämisen taitoja arvioidaan tehtävillä. 4-vuotiaan lapsen puhe on monipuolista ja sujuvaa. Puheessa voi olla vielä joitakin äänenvirheitä. Lapsi kyselee ja juttelee mielellään. Kyseleminen on lapsen tapa oppia asioita. Monikielisissä perheissä vanhemman on tärkeää puhua lapselle omaa äidinkieltään. Neljävuotiaalla lapsella on liikkeissään paljon voimaa. Lapsi haluaa testata taitojaan ja tehdä erilaisia temppuja. Lapselta tarkistetaan näkö ja kuulo. Lapsi mitataan ja punnitaan. Jokainen lapsi kasvaa omaa yksilöllistä tahtia. Lapselta mitataan verenpaine ja hän saa rokotusohjelman mukaisen rokotteen. Lääkärin vastaanotolla kuunnellaan lapsen sydänäänet ja keuhkot, tunnustellaan vatsa sekä tarkistetaan poikalasten kivekset.
Neuvolassa keskustellaan perheen arkirutiineista, kasvatuskäytännöistä ja terveystottumuksista. Vanhempien kanssa keskustellaan esimerkiksi ravitsemuksesta, päihteiden käytöstä, suun terveydestä ja nukkumisesta. Vanhemmat voivat ottaa puheeksi mieltä askarruttavat asiat ja huolenaiheet. Neuvolassa tehdään yhteistyötä myös muiden lapsiperheiden palveluiden kanssa. Näitä palveluita ovat esimerkiksi suun terveydenhuolto, varhaiskasvatus ja lapsiperheiden sosiaalipalvelut. Jos lapsi tai perhe tarvitsee lisää tukea, neuvolasta ohjataan eteenpäin muihin palveluihin. Nähdään neuvolassa!